Tjeena. Me ollaan vlogissa puhuttu muutamaan otteeseen meetupeista ja että niihin kannattaa osallistua. No tänään mä osallistun tapahtumaan, nimittäin Frontend Finlandilla on tänään prototypointi aiheena ja lähdetään sinne kurkkaamaan, että mistä oikein on kysymys. Tervetuloa mukaan! No niin, nyt me tultiin tänne Frontend Finlandiin ja mä ajattelin, että jutellaan vähän näiden järjestäjien kanssa. Mulla on tässä Harri ja Niko. Tässähän ne onkin. Morjesta. Moi. Miksi te olette lähtenyt järkkää tällaista Frontend Finland-tapahtumaa? No oikeastaan Hakoniemen Samuli aikanaan niin laitto Twitterissä semmoisen viesti, että kiinnostaisiko vastaava. Ja mua on aina oikeastaan kiinnostanut se, että sen takia itsekin on konfissa ja muissa ravannut tavata uusia ihmisiä. Ja sitten oikeastaan se, että haluan antaa myös devaajaskennelle jotain takaisin. Se on oikeastaan ollut niinku se juttu, mistä on aina diggaillut. Joo, mä muistan ainakin tämän Frontend Finlandin ensimmäisen tavallaan meetupin, joka oli 2009 tai sitä luokkaa. Ja tää sattuu tapahtua siis mun firman tiloissa, niin tää oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun mä pääsin tällaiseen meetup-skeneen ylipäätänsä mukaan. Ja tosiaan se, että siellä näki kaikkea sellaista tosi uutta, mistä oli ehkä just lukenut joku artikkeli viikkoa aikaisemmin tai jotain muuta, niin se alkoi jotenkin vähän kiehtoa siinä, että okei, nämä tyypit kertoo tällaisesta ihan uusesta jutusta, kuka on oikeastaan tehnyt mitään konkreettista vielä, että testaillaan, kokeillaan kaikkia uusia ideoita. Ja sitten jotenkin sitä myötä sitten eksyin tähän porukkaan mukaan, aloin heitä kierkkäilemään näitä juttuja. Koko ajan siis web kehittyy, muuttuu ja aina tulee uusia asioita. Selkeästi tässä on jotain semmoista kivaa kanssa, että jos te olette noin pitkään jaksanut tehdä. Mikä siinä on semmoinen motivoiva No oikeastaan juttu? se, en mä tiedä, onhan se aina, kyllähän se näkee ihmisten naamasta siitä, että eihän näin, ja myös siitä, että jengi tulee näihin. Se, että ilman ihmisiä tietenkään ei näitä voi järkkäillä, ja sitten se, että kyllä se motivoi, että voi luoda jotain semmoista, mitä muutkin kokee tärkeänä ihan omaan ammatilliseen kasvuun. Ja ennen kaikkea siis tää tapaa tosi paljon porukkaa just Helsingistä. Joskus tulee kauempaakin porukkaa. Loistava networking-tapahtuma. Joo, kyllä. Joo. Ja siis ennen kaikkea tämä on sikasiistiä, että pääsee jatkamaan. Kyllä. Pääsette sitten itse päättämään nämä aiheetkin. Tänään oli tämä prototypointi. Tuliko se idea teiltä? No, joo, tuli. Sille, että tietysti yhteisö saa kertoa myös, että minkä tyyppisiä aihealueita halutaan, mutta jos ei meinaa mitään tulla, niin sitten voidaan itse miettiä, että mistä olisi kiva kuulla. Onko semmoista demografiaa, mitä haluaisi enemmän tämmöisiin tapahtumiin, tyylin opiskelijat? Naisia voisi aina olla. Naisia voisi olla enemmän. Kyllä. Siis se on mun mielestä ihan kiva, että välillä sekoittuu kanssa erityyppisiä henkilöitä. Että siis, useinhan on tosi tekkipainotteisia tapahtumia, mutta sitten kun tulee just kaikkia designereita ja muutenkin tänne ne ideat ja läpät, mitä tämä heitetään sitten vähän eri tasosta, että sitten saattaa ehkä ajatella asioita, mitä ei ole tullut mieleen aikaisemmin tai jotain muuta. Aina mitä erilaisempaa porukkaa saadaan, sitä paremmin. Koska on seuraava tapahtuma? Missä me voidaan tsekkaa meininki? Varmaan ensi vuoden alkupuolella. Päivää ei ole luotu lukkoon, mutta Facebook, Twitteri. Sitten Meetup.com on se, missä on sitten ne viralliset ilmoitukset. Okay. Laitetaan linkit tuohon alle. Yes. Kyllä. Haluatko te vielä sanoa jotain tähän loppuun katsojalle, joka on todennäköisesti aika kiinnostunut tämmöisestä meetupista, jos on katsonut näin pitkälle? Joo. No, oikeastaan sanoisin se, että tulkaa rohkeasti messiin.
sekä niin kuin katsojana että voitte myös tulla ihan tekemään. Eikä sen tarvii niin kuin olla oikeastaan sitä, että sun tarvii olla välttämättä niin kuin esillä koko aikaa tuolla lavalla, mutta sä voit tehdä paljon kaikkea pikkujuttuja myös taustalla. Se, että innokkuus, niin kyllä mielellään annetaan mahdollisuuksia siihen tekemiseen. Hei, mahtavaa. Mä haluaisin vielä lisää sinne, että varsinkin kun mietitään, että sä oot firmassa, niin sä yleensä hengat vaan sen firmaporukan kanssa, mutta tämmöisen meetup on siitä tosi loistava, että täälläkin pyörii nyt niin kuin koko Suomen skenestä, kaikista firmoista tyyppejä. Tämä on ihan superhyvä tapa myöskin niin kuin tapaa muita tyyppejä, että siinä mieleen suosittelisin lämpimästi. Tervetuloa vaan messiin. Yes. Hei, kiitos. Jos katsoitte näin pitkälle tätä videoa, niin jättäkää ihmis peukku, niin tiedetään, että tykkäsitte. Jos ei muuten, niin nähdään ensi viikolla. Kiitos kun katsoit. Moikka!